Vuonna 1958 perustettu Heinämäki Oy valmistaa ohutlevytuotteita teollisuudelle. Toiminta keskittyy asiakkaan yksilöllisten ratkaisujen toteutukseen. Ammattitaitoinen henkilöstö takaa nopean, laadukkaan ja luotettavan toimituksen. Meillä on myönnetty korkein AAA-luottoluokitus. Vahvuutemme on asiakkaan tarvitsemien, kokoonpantujen sarjatuotteiden tuotantotekniikka ja valmistus. Erikoisalamme ovat mittatarkat taivutetut ohutlevyprofiilit ja rakennusten metalliset julkisivuverhoukset. Meillä on vuosikymmenien kokemus ohutlevyteknisistä ratkaisuista. Tuotteiden valmistuksessa käytetään mitä erilaisimpia metallimateriaaleja ja tuotannossa alan viimeisintä tekniikkaa. Panostamme henkilöstön osaamisen jatkuvaan kehittämiseen. Olemme saaneet tyytyväisiä asiakkaita laivanrakennus-, metalli- ja rakennusteollisuuden aloilta. Ohutlevytekniikan ammattilainen. Heinämäki Oy.